moikka! Tervetuloa kattoon uutta videota. Tällä videolla me Nellan kanssa maistellaan suklaamunia. Tässä on kavalkaadi, melkein koko Prisma-valikoima tässä. Maistellaan suklaamunia ja sitten arvostellaan leluja siellä sisällä. Katsotaan, että minkälaisia leluja näissä on. Nella on toivonut tämän videon tekoa erittäin paljon, niin siitä syystä toteutetaan tämä. Me aloitetaan tämä maistelu näistä pienemmistä munista. Ensimmäisenä avataan pandan suklaamuna. Tässä oli valkosuklaata ja maitosuklaata. Muistipeli. Onko muistipeli? Onko. Tässä, tossa. Aa. Eli pandan suklaamunasta tuli muistipeli. Okei, maista. Ota ihan pikkupala. Hyvä. Sitten seuraavaksi avataan liika pääsiäismuna. Tääkin oli sama. Joo, siinä kyllä maitosuklaa ja valkosuklaa. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Tarra. Okei, täältä tuli tota... Liikan tarra. Assembly. Onko tää tota... Ei kun hetkone. Siis mehän ei silleen niinku hirveesti jääkeikko, mutta olisiko tää jypin? Tää on tatska. Ai se oli tatska? Okei. Kyllä. Sitten seuraavaksi avataan tää apulanta suklaamuna. Tähän täällä. Äiti voi avata tän. Tiedätkö sä, mikä on apulanta? Kiina. Häh? Kiina. Mikä? Kiina. Kiina? Ei. Apulanta on bändi. Tässäkin on tämmönen. Siis näissä on kaikissa näissä pikkusuklaamunissa nyt tähän asti. Niin ihan tää sama valkosuklaa ja maitosuklaa. Just tämmönen sama tähtikuvio. Eli samat suklaat on ilmeisesti kaikissa. Oho, mä en osannut avata yhtä hienosti. Ai, täällä oli, kato, jaa! Täällä on karkkia! Apulantasuklaan sisällä oli karkkia. Siis oikeastaan nämä karkit on aika kiva juttu, koska ennemmin mä nyt nämä karkit otan kuin sitten jotain muuta. Ja ne oli ihan hyviä nämä karkit. Vähän tämmösiä niinku M&M's tyylisiä, mutta ei kuitenkaan. Meillä on tämmönen ryhmähau. Tehdäänkö silleen, että avaa sä se ryhmähau, niin mä avaan samalla... Ei. Joo, Mr. Magic Surprise. Ai siinä on sun, niin sä mulle sanoit, että ei avata samaan aikaan. Siis joo, näissä kaikissa on ihan sama, mutta tää on Mr. Magic Surprise tää, minkä mä avaan. Se on se, että muuten tulee, niin, hei täällä oli erilainen nyt, täällä on kokonaan tämmönen maitosuklaa. Eli ryhmähau suklaamunasta. Pitää katsoa täältä. Sieltä. Tää on tarroja. Tää on niinku tämmönen joku auto tai joku. Okei, no täällä on joku tämmönen kasattava systeemi. Tässä menee ikuisuuskasana. Ja sitten tää oli tää Mr. Magic Surprise, niin avaaks äänellä tonki? Joo. Tääkin on kasattava. Tää on... Onks se joku tuulimylly tai joku? Kato. Okei, Mr. Magic Surprisessa oli joku tämmönen, mihin puhallat ja se pyörii. Sieltä löytyi semmonen. Sitten me avataan tämmönen Mauri Kunnas. Tää on avaimenpelä. Aa, katoppa. Näytäs. Mä oon tuonne. Siis tää oli oikeesti tosi kiva. Mm. Niin täällä on erilaisia. Olipa kiva. Sano Nella uudestaan, mitä äsken sanoit. Että tää oli varmaan... Tää oli paras muna tähän mennessä. Joo, siis mä oon samaa mieltä, että nyt me avattiin nämä kaikki pienemmät munat. Niin tästä Mauri Kunnas Koiramäki suklaamunasta tuli kyllä ehdottomasti paras yllätys. Mut maistetaanpa tää suklaa. Mun sanoo kaikki suklaat maistuu ihan samalle. Ihan hyvä. Nyt siirrytään sitten, avataanko nyt vaikka nämä keskikokoiset munat. Meillä on niitä 1, 2, 3, 4. Niin avataan nämä ja... Katsotaan mitä näissä. Eikä tää. Tää on tämmönen My Little Pony. Tässäkin on tähtiä. Täältä tuli tämmönen pompula. Okei. Okay. No tääkin oli ihan kiva. Mm. Eli tää tuli tästä isommasta My Little Pony suklaamunasta. Ja Rassekin liittyy seuraan. Rasse on lähdössä isinkaan kauppaa, eikö? Lähdätkö sä kauppaa isinkaan? Sitten seuraavaksi avataan LOL Surprise suklaamuna. Äiti avaa tän. Hei, sä voit avaa vaikka valmiiksi ton Nella avaa ryhmähau suklaamuna. Ihan samankokoinen tää yllätys
munaakin täällä sisällä. Että ei ole yllätysmuna yhtään isompi, vaikka muna on isompi. Eli Nella avaa ton ryhmähausuklaamuna yllätyksen. Ja täällä oli syvä huoka sun Nellalla. Täältä tuli siis tämmönen joku lentsikka, tämmönen koottava muovilelu. Sitten avataan tämmönen keltainen. Se oli oota, oliko se? Low surprise. Joo, sitten oli tää lolli. Mikäs sieltä tuli? Kyllä. Tää on värikäs. Niin, ekaks. Okei, sieltä tuli tommonen pikkunen kynä. Mikä ei oikein toimi. Se on viimeinen nyt tommonen. Tämmönen keskikkonen. Sitten otetaan tämmönen muumi. Toinen. Tässä on erilainen toi suklaa. Tai niinku ei oo toi noissa muissa kaikissa. Tää tuli paremmin. Oho, kato, sieltä tuli tommonen iso. Ensimmäinen, mistä tuli oikeesti tommonen isompi. Kattokaa, nyt täällä oli oikein tämmönen kunnon kokoinen. No niin, nyt mua oikeesti kiinnostaa, että mitähän täältä tulee. Täältä tuli muumi. Oi, sieltä tuli muumihahmo. Niiskuneitin. Oi, tämähän oli siis oikeesti aika kiva. Ja näitä voi kerätä sitten koko setiin. Mun täytyy sanoa, että tää on varmaan niinku tähän astisista niin mun mielestä ollut kivoi. Sitten seuraavaksi avataan nämä. JVG Kinder Surprise Maxi. Ja Kinder Surprise Maxi, tää on oikein tämmönen niinku jättimuna. Ja mä voisin periaatteessa samalla, kun Nella avataan JVG-munaa, niin mä... Vai haluatko avaa tän? Mä arvasin. Niin avataan, niin vähän nopeampaa, ettei jaksa katsoa tätä videota, jos tää on 20 minuutin mittaan. Kyllä kaikki jaksaa katsoa videota. Minkähän kokoinen täällä on nyt toi? Oo, nyt tuli iso. Nyt jännittää, mitä tulee Kinderistä. Oho. Yes. Mikä sieltä tuli? Tää, tiedätkö tän? Onks toi siitä Incredibles? Voittama. Täällä on tää jalka sille. Eli tästä pienemmästä Kinder Surprise Maxista tuli tämmönen hahmo. JVG yllätysmunasta tuli tämmönen pikkunen. No avaapa, ei sitä tiedä mitä siellä on. Mikä se on? Aa, sieltä tuli JVGn tommonen... no sekin on tommonen avaimenperä. Ja näistä JVGn suklaamunista niin voi tulla näköjään tämmösiä. Kato, siellä on sormuski. Maistuuko tää samalle kuin noi muut? No joo. Maistuu ihan mun mielestä samalle kuin nuo kaikki muukki. Nyt päästään. Näytä, ootappa, kun mä maistan tää Kinderiä. Kyllähän niin Kinderin suklaamunan tämä suklaa on omaa luokkaansa ihan huippu. Tosi hyvä. Oota. No nyt arvostellaan näistä kahdesta niin kuin vähän isommasta, niin kumpi oli parempi, JVG vai Kinder Surprise? Kinder, joo. Katsotaan, minkä kokoinen yllätysmuna täältä tulee. Tää on aivan jättimäinen. No niin, sä voit avata sen. Äiti vähän siivoo taas. Eikö Miraculous? Oh, Della Lee, äiti. Miraculous. Äiti. Oho, ankara jätti. Ohohohoho. No nyt oli yllätysmunalla kokoa. Lähti Kiijalle näyttää. Tididi. Tässä sieltä tuli. Jeesus, se ruusunen. Oho. Aivan jäätävän kokoinen. Siis täältähän tuli oikein tämmönen kunnon niinku... Jackpot. Jackpot. Eli tästä kaikista isoimmasta Kinder Surprise suklaamunasta tuli tämmönen. Nella täällä on näköjään kasannutkin sen. Tässä on niinku, onko tää kaivo? On. Mikä oli MP tästä? Oli kiva. Joo, siis tää oli ihan kiva. No niin, sitten meillä on vielä kolme. Dumle Exit, Pätkis Exit ja sitten
Tämä otin sen takia. Ei, olihan meillä tavallisia. Täällä on 3 kindermunaa. Tämän mä valitsin sen takia, koska tässä oli nämä yllätykset näytti semmosilta, mitä... Joskus silloin aikoinaan, kun oon itse ollut ala-asteikänä ja kindermunia koostin, niin sitten sieltä tuli aina jotain semmoisia keräily. Oli kilpikonnia, sitten oli... Mitähän kaikkia niitä oli? Mä muistan, että ne sehän ostit kindermunia. No niin, ostikin jo. Niin mä muistan, että siis niitä oikeesti niitä keräiltiin ja sit niitä vaiheiltiin kavereitten kanssa. Ja tänä päivänä musta tuntuu, että kindermunista tulee aina joku semmonen muovinen, missä on 2 jotain osaa, mitkä pitää yhdistää. Ja... Mut katsotaan, että mitä näissä nyt on. Kuvan perusteella täällä pitäisi olla smurfeja, eli onko smurfi! Näissä... Tuliko? Eiku, ei tullut. Tää kielkuta. Hää? Siis hää? Mitä? Nyt kyllä lähtee palautetta, vaikka onko se joku semmonen, että se onko se smurfimaailma? Ei tää on mikä smurfi. Täältä tuli joku tämmönen delfiini, vaikka tässä kuvassa nimeä oli 1 out of 3. Eli siis onko täällä niinku yhdessä tämmönen smurfi? Mä avaan sen. Minä avaan kyllä tämän. Nyt jos ei ala tulee smurfia, niin kyllä kuule ei hyvää heilu. Kerkesin. Täältä tuli smurfi. Mutta tääkin on tämmönen kasaattava. Oliko ne sillä... Ei, tääkin on tämmönen kasaattava smurfi. Mun mielestä ne oli silloin kun minä olen ollut lapsi, niin ne oli siis semmosia oikein semmosia niinku kunnon semmosia keräilyhahmoja. No täältä tuli smurfi, mutta... Okei, eli niinku yhdestä näistä 3 tulee smurfia. Me saatiin nyt tämä. Näytä, mikä se on. Eli... Tuo. Eikä me ei saatu kultasta. Nyt on 2. Äitillä on suklaata nyt niin. Joka sormen välissä. Tää on pätkis tämmönen muna. Vähän niinku kananmunarusia. Tää on dumme. Tää on lusikka. Aa, siellä tuli ne lusikatki mukaan. Tää on nyt tää pätkis. Pätkiksellä maistuu. Maistuu ihan pätkikselle. On hyvää, mutta tosi makeeta. Me syötiin äsken vielä kakkua ennen kuin alettiin maistelemaan näitä. Okei, laitetaan taas pois. Miten sä sait noin hienosti tosta? No, mä oikein tykkään tästä. No! Kyllä on hyviä maja. Eikö sä tykännyt? Okei. Joo, munkin mielestä ehkä toi pätkiksen. Niin, oli parempi. Se oli jotenkin semmoinen niinku raikkaampi. No pätkissä on semmoinen, mutta ihan ok. Nyt on avattu kaikki suklaamunat ja toivottavasti tästä videosta oli sulle apua, jos olet vaikka miettinyt, että mitähän näissä munissa on sisällä, niin me nyt näytettiin teille. Ja joo, suklaat maistuu mun mielestä kaikista. No. Älkää katsokaa tätä videota, jos... Te ette halua tietää, mitä näette munien sisällä on. Se on hyvä sanoa tässä vaiheessa videota. Laita tää tonne alkuun. Mun mielestä suklaa maistuu ihan samalta melkein näissä kaikissa suklaamunissa, paitsi tietenkin kindereissä on ihan oman makuisensa paras suklaa. Onko Nella samaa mieltä, että paras on kinderissä? Joo. Mikä oli sun mielestä paras yllätys? Ehkä tää ja prinsessa Ruusunen. Ja äiti on sitä mieltä, että kun palaisi ne kinderin vanhat klassikkokeräilysarjat, että oikeesti kaikissa olisi se keräilyjutsku. Mm. Tai en mä muista, oliko silloinkaan, ei kun oli mun mielestä kaikissa. Ne kiitos takaisin. Kiitos todella paljon, kun katsoit tän videon. No, oliko nyt semmonen tää videon teko, kun ajattelit? Nella siis tosi paljon toivoa, että tehtäis tämmönen. Joo, tää oli just semmonen. Pääsi maistelemaan suklaata. Kiitos, kun katsoit. Jos tykkäsit tästä videosta, niin heitä tälle peukku ylös, niin voidaan sitten ehkä jatkossakin tehdä jotain tämmösiä maistelu... Vaikka aikapäivä. Ei. Moikka! Heippa!